Hei kaikki ihanat joogit, tervetuloa joogaamaan mun kanssa tässä sessiossa. Lupaan, että teillä tulee kyllä lämmin ja kuuma. Aloitetaan harjoitus tekemällä muutama hengitysharjoitus, tämmönen breath of joy. Eli voit käydä seisomaan maton etuosaan, hyvään seisoma-asentoon. Ja breath of joyssa viedään kädet voimakkaasti ylös 3 kertaa, sisään, ulos, sisään ja uloshengitys alas. Eli sisäänhengityksellä 3 voimakasta sisäänhengitystä, sisään, sisään, sisään ja uloshengitys. Haa. Sisäänhengitys. Haa. Ja uloshengityksellä voi antaa vartalon retkahtaa hän kunnolla sinne alas. Sisään, sisään, sisään ja ulos. Haa. Sisään, sisään, sisään ja ulos. Haa. Sisäänhengitys nenän kautta. Haa. Sisäänhengitys. Ja vielä. Ja oikein semmoinen tietoinen irtipäästäminen. Ja sisähengitys. Oikein hyvä. Käydään istumaan ristiistuntaan matolle. Haetaan hyvä istuma-asento. Molemmat istuinluut siellä. Matolla voi ottaa sinne pepun alle jonkun tyynyn, jos haluaa. Tehdään tähän alkuun tämmöinen tietoinen hiljentyminen. Eli suljetaan silmät, rentoutetaan hartiat, avataan vähän rintakehää, pidetään vatsa aktiivisena, mutta kuitenkin sellainen mukava, hyvä asento. Ja kädet voi tuoda sinne polveen päälle, peukalo, etusormi yhdessä, tai ne voi tuoda sinne syliin. Mikä itse asiassa tuntuu luontevalta ja parhaalta. Pyritään rentouttaa kasvot myös. Sellainen levollinen ilme kasvoilla. Levollinen olo mielessä. Päästetään irti kaikesta, joka ei nyt tällä hetkellä meitä palvele, jota me ei nyt tällä hetkellä tarvita. Kaikki suunnitelmat, huolet, murheet. Keskitytään hengittämään. Omaa luonnollista hengitystä ja keskitytään kuuntelemaan sitä omaa hengitystä lempeästi ja rakastavasti. Luodaan tilaa kehoon ja mieleen. Ja voit ottaa syvän hengityksen sisään ja ulos. Tuoda kädet siihen rintakehälle. Ja nousta sieltä omaan tahtiin ylös seisomaan. Ja tullaan sinne maton etuosaan. Ja lähdetään tekemään harjoitusta. Ja haetaan harjoituksen aluksi ensin hyvä samastitihi, eli seisoma-asento. Lähdetään ihan sieltä jalkateristä. Eli jalat on kello 12, varpaat eteenpäin, voi olla varpaat yhdessä tai erikseen, kokeile mikä tuntuu hyvältä. Hyvä vahva maadoitus siellä jalkapohjissa, kantapäät, jalkapohjat kokonaan kunnolla lattiassa. Sääret on
voimakkaat reidet voimakkaat. Vatsa on sisässä, lantio pikkusen edessä, häntäluu alhaalla. Rintakehä auki, hartiat alhaalla ja takana. Rentona kuitenkin, katse eteen. Ja muistetaan myös nauttia tästä. Me saadaan oppia uutta ja tullaan avoimemmiksi, ryhdikkäämmiksi, voimakkaammiksi tämän harjoituksen myötä. Ja otetaan yhteys meidän hengitykseen myös tässä seisoma-asennossa. Eli syviä, rauhallisia hengityksiä. Voi käyttää ujjayi-hengitystä, joogista tulihengitystä myös harjoituksen ajan ja ottaa yhteyden nyt siihen ujjayi-hengitykseen. Hyvä. Sisähengityksellä viedään kädet korkealle ylös, kurkottele oikein korkealle. Uloshengityksellä taivutus alas. Hengitä sisään, katse eteen, ojenna selkä. Hengitä ulos ja astu punnerusasentoon. Polvet voi laskea alas. Hengitä sisään, katse ylös. Hengitä ulos. Alaspäin katsovaan koiraan. Ja alaspäin katsovassa koirassa viedään vatsaa sisään, katse jalkojen välistä. Jalat kello 12, kädet kello 12 ja oikein hyvin maadottuneena. Ja käydään lapsen lepoasennossa, eli polvet siellä levällään matolla, maton reunalla. Rintakehä tulee sinne jalkojen väliin, kädet pitkälle eteen. Tämä on se asento, mihin voi missä harjoituksen vaiheessa tahansa mennä lepäämään, jos tuntuu, että voimat ei riitä tai että kaipaa hengähdystaukoa. Sisähengityksellä noustaan konttausasentoon ja sieltä alaspäin katsovaan koiraan. Hengitä keskittyneesti vatsaan asti syviä hengityksiä. Ja voi rentouttaa siellä niskaa, sanoa kyllä ja ei. Katse eteen. Sisähengityksellä tuodaan jalat käsien väliin ja ojennetaan selkä. Hengitä ulos ja taivuta alas. Polvet voi olla koukussa. Hengitä sisään. Tuo kädet ylös, koko vartalo ylös. Kurkota oikein pitkäksi itsesi ylös. Hengitä ulos. Taivuta alas. Sisähengityksellä selän ojennus. Hengitä ulos punnerusasentoon. Punnerretaan alas. Sisähengityksellä ylöspäin katsova koira, katse ylös. Uloshengityksellä alaspäin katsova koira. Nyt lämmitellään sitä kehoa loppuharjoitusta varten. Voit ottaa ihan rauhallisesti nämä ensimmäiset aurinkotervehdykset. Kuulostella, miltä keho tuntuu. Antaa kehon lämmetä rauhassa, hengittää rauhassa syviä hengityksiä. Olla tietoisesti läsnä jokaisessa liikkeessä. Antaa hengityksen viedä. Katse eteen, sisähengityksellä tuodaan jalat käsien väliin ja ojennetaan selkää. Hengitä ulos ja taivuta alas. Hengitä sisään, nouse ylös. Tuo kädet oikein korkealle. Hengitä ulos, taivuta alas. Hengitä sisään, katse eteen. Ulos hengityksellä, punnerusasentoon. Punnerretaan alas ja sisään hengityksellä, katse ylös. Ylöspäin katsova koira. Ulos hengityksellä, alaspäin katsova koira. Ja hengitetään siellä koirassa, rauhassa, aktivoidaan vatsaa, jalat maadottuneena. Hengitetään tilaa meidän kehoon, meidän mieleen, vapautta, rentoutta. Katse eteen, koukistetaan polvia ja hyppy käsien väliin sisähengityksellä. Selän ojennus, hengitä ulos ja taivuta alas. Hengitä sisään, nouse ylös. Kurkota korkealle kädet, energisoitunut keho. Ja ulos hengityksellä kädet namaste sydämelle. Ja B-versio. Sisähengityksellä
utketasana tuoliasana, eli polvet koukkuun, uloshengityksellä taivutus alas. Sisähengitys selän ojennus, hengitä ulos hyppy, punnerusasento, punnerretaan alas. Hengitä sisään, ylöspäin katsova koira. Hengitä ulos, alaspäin katsova koira. Oikea jalka astuu käsien väliin. Sisähengityksellä noustaan ylös soturi yksi, kädet energisoituneena. Vatsa sisässä aktiivisena. Uloshengityksellä kädet matolle punnerusasentoon. Sisähengitys ylöspäin katsova koira. Uloshengitys alaspäin katsova koira. Vasen jalka astuu käsien väliin, hengitä sisään, nouse ylös, kurkota ylös, vatsa aktiivisena, katse edessä, keskity yhteen kohtaan katsella. Ulos hengityksellä kädet matolle, punnerusasentoon, sisähengitys, ylöspäin katsova koira, hengitä ulos alaspäin katsovaan koiraan. Ja muista, että voit aina siellä säätää sitä alaspäin katsovan koiran leveyttä ja kokeilla vähän, mikä tuntuu tällä hetkellä omassa vartalossa parhaalta. Kokeile, mikä on nyt hyvä, tänään hyvä. Ja hengityksen avulla syvennetään aina asanoita, eli vatsa sisässä, selkä suorana, kädet suorana, hyvin maaduttuneena. Katse eteen. Koukistetaan polvia, vatsa tiukkana ja hyppy käsien väliin. Katse eteen, selän ojennus. Hengitä ulos, alas taivutukseen. Hengitä sisään tuoliasana. Jalat on koukussa, polvet voimakkaasti yhdessä, varpaat yhdessä, kädet energisoituneena ylös. Ulos hengityksellä taivutus alas. Katse eteen sisään hengityksellä. Hengitä ulos ja hyppy punnerusasento. Sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Ja uloshengitys, alaspäin katsova koira. Oikea jalka astuu eteen, soturi yksi, voimakas soturi, voimakas vartalo, jalat, kädet, katse, vatsa, hengitys. Uloshengitys, kädet matolle, punnerusasento. Sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Uloshengitys, alaspäin katsova koira. Vasen puoli, jalka astuu käsien väliin, noustaan voimakkaina sotureina ylös. Ulos hengityksellä. Molemmat kädet matolle, punnerusasentoon, sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Ulos hengityksellä, alaspäin katsova koira. Ja hengittele rauhallisia syviä hengityksiä syvälle vatsaan asti. Alaspäin katsovassa koirassa. Sisähengityksellä koukistetaan polvia, hyppy käsien väliin ja selän ojennus. Uloshengityksellä syvä taivutus alas. Hengitä sisään, tuoliasana, polvet koukussa. Katse eteen. Uloshengitys, taivutus alas. Sisähengitys, katse eteen. Hyppy taakse ja ylöspäin katsova koira sisähengittäen. Uloshengittäen alaspäin katsova koira. Oikea jalka astuu, noustaan soturi yksi. Uloshengityksellä kädet aukeaa, soturi kaksi. Ja katse sinne etumaisen käden sormenpäihin. Hartiat on alhaalla rentona. Sisähengitys. Taivuta selkää taakse ja uloshengityksellä tuodaan molemmat kädet matolle, punnerusasento. Sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Uloshengitys, rullaus taakse ja alaspäin katsova koira. Vasen jalka astuu eteen, noustaan soturi yksi. Uloshengityksellä avataan kädet soturi kaksi. Ja muistetaan nauttia tästä liikkeestä ja olla kiitollisia, että me voidaan tehdä tällaista ihanaa harjoitusta. Sisähengityksellä selän taivutus ja uloshengityksellä molemmat kädet matolle, punnerusasento.
sisähengitys, katse ylös. Ja ulos hengityksellä rullaus taakse, alaspäin katsova koira. Siellä tietoisia, syviä hengityksiä annetaan keholle happea, saada harjoituksesta kaikki irti. Polvet koukkuun ja vatsa tiukkana, hyppy käsien väliin sisähengittäen. Ojennetaan selkä, ulos hengittäen syvä taivutus alas. Sisähengitys noustaan, tuoli asana. Ulos hengitys, syvä taivutus alas. Sisähengitys, selän ojennus. Hengitä ulos, punnerusasentoon. Hengitä sisään, katse ylös. Hengitä ulos, rulla taakse, alaspäin katsova koira. Sisähengityksellä nosta oikea jalka oikein korkealle ylös. Laita polvi koukkuun. Ja tuo jalkapolvikoukussa käsien väliin noustaan Anjaneyasana, eli vasemman jalan kantapää jää ylös. Kädet ylhäällä, katse edessä, vatsa tiukkana. Tuodaan kädet yhteen, namaste asentoon sydämelle. Sisähengityksellä ojennetaan selkä, katse edessä. Ja uloshengityksellä tehdään kierto oikealle, eli vasen kyynärpää oikeaan polven ulkosyrjälle. Katse ylös kattoon, jos niska sen sallii. Ja hengitys nenän kautta tietoista syvää hengitystä. Sisähengityksellä nostaan soturi 1. Ja laskeudutaan oikea käsi alhaalla matolle. Vasen käsi kurkottelee pitkälle eteen. Ja voi tehdä tässä sen sidoksen, jos haluaa, eli tuo oikean käden sieltä oikean jalan polven alta, reiden alta. Vasen käsi kiertää vartalon taakse, katse ylös ja tartutaan käsistä kiinni. Ja ulos hengityksellä, molemmat kädet matolle, punnerusasentoon. Sisähengityksellä ylöspäin katsova koira. Ja ulos hengittäen alaspäin katsovaan koiraan. Vasen jalka nousee sisähengittäen. Ylös suorana polvikoukkuun ja tuodaan vasen jalka käsien väliin. Anjaneyasana, kädet ylös korkealle, sormet energisoituneena, vatsa tiukasti selkärangassa. Kädet yhteen sydämelle, ojennetaan selkeä kierto vasemmalle, oikea kyynärpää vasempaan polveen, katse eteen. Tai ylös, jos niska sen sallii. Sisähengityksellä noustaan soturi 1. Uloshengityksellä tuodaan vasen käsi matolle ja oikea käsi kurkottelee pitkälle eteen. Katse sinne oikean käden sormenpäihin. Voi lähteä hakemaan sidosta, eli vasen käsi tuodaan sieltä vasemman reiden ali. Oikea käsi kiertää vartalon taakse. Otetaan käsistä kiinni ja katse ylös. Ulos hengityksellä tuodaan molemmat kädet matolle, punnerusasentoon, sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Ja hengitä ulos, alas päin katsovaan koiraan. Siellä hyvä maadoitus, hengähdetään muutaman kerran. Sisähengityksellä tuodaan oikea jalka korkealle ylös, koukistetaan polvea, avataan lantio ja käännetään meidän koira, eli flipataan koira. Molemmat jalat kello 12. Oikea käsi nousee, kurkottelee taakse, vasen käsi matolla, katse taakse. Lantio nousee oikein voimakkaasti ylös. Sisähengityksellä tuodaan molemmat kädet matolle, palataan punnerusasentoon ja haetaan sieltä sivulankku. Oikea käsi matolla, vasen käsi ylhäällä. Jalat voi olla suorana, voi myöskin tuoda sen vasemman polven matolle. Sieltä punnerusasentoon
Hengitä sisään, katse ylös. Ylöspäin katsova koira. Hengitä ulos ja rulla taakse. Alaspäin katsova koira. Sisään hengityksellä vasen jalka nousee suorana ylös. Kulkista polvi. Ava lantio. Ja käännä sun koira. Lantio nousee voimakkaasti ylös. Jalat on samassa linjassa. Vasen käsi kurkottelee taakse, oikea käsi matolla, katse taakse, lantio kohoaa voimakkaasti, peppu tiukkana. Palataan punnerusasentoon ja haetaan sieltä sivulankku toiselle puolelle. Eli vasen käsi matolla, oikea käsi kohoaa korkealle, katse sinne oikean käden suuntaan kattoon. Ja haetaan se itselle sopiva sivulankku. Palataan punnerusasentoon. Sisähengitys, katse ylös ja uloshengityksellä rullaus taakse, alaspäin katsova koira. Tietoisia syviä hengityksiä. Nostaa varpailleen, kulkistetaan polvi sisähengityksellä, hyppy käsien väliin, selän ojennus. Uloshengityksellä taivutus alas. Ja jäädään sinne alastaivutukseen. Polvet voi olla vähän koukussa. Lähdetään suoristamaan vuorotellen jalkoja hengityksen tahdissa. Eli oikea jalka koukkuu vasen suorana. Ja vuorotellen koukistetaan ja suoristetaan jalkoja. Vasen jalka koukkuun, oikea jalka koukkuun. Ja lopulta voi yrittää suoristaa molemmat jalat. Ja tehdään oikein syvän taivutuksen alas. Sisähengityksellä noustaan tuoliasana, utketasana, kädet ylös, katse edessä, polvet koukussa. Ja muistetaan hymyillä. Uloshengitys, syvä taivutus alas. Sisään hengittäen selän ojennus. Ja laskeudutaan kyykkyyn. Lähdetään tekemään korppiasanaa, eli kädet tulee sinne matolle noin hartianlevyiseen asentoon. Ollaan siellä kyykyssä. Kantapäät nousee jaloista ja peppu nousee ylös. Ja tuodaan polvet sinne mahdollisimman lähelle kainaloa, tai sitten ne voi olla siellä olkavarsion ulkosyrjillä. Ja lähdetään viemään painoa voimakkaasti käsille. Katse edessä ja pyritään pitämään rintakehä auki, hengittämään tilaa niskaa hartioon. Ja rintakehä auki, katse edessä. Polvet sinne olkavarsiin. Ja lähdetään tuomaan painoa edelleen voimakkaasti, voimakkaasti sinne eteen. Vatsa oikein tiukkana. Ja pyritään kohottaa molemmat jalat irti matosta. Voi ensin nostaa toista ja sitten toista jalkaa. Ja voit laittaa pauselle videon ja leikkiä tämän korppiasanan kanssa niin kauan kuin susta itestä tuntuu, että haluat sitä tehdä. Hyvä, laskeudutaan sieltä lapsen lepoasentoon. Eli polvet sinne maton reunalle, rintakehä painuu jalkojen väliin, kädet pitkälle eteen otsa-alusta ja vapautetaan lantiota. Hengitetään syviä hengityksiä, rentoutetaan koko keho. Sisähengitään, noustaan hitaasti ja avataan rintakehä. Tuodaan kädet vartalon taakse, pää taakse, avataan rintakehä ja kurkku. Sisähengittäen tuodaan kädet ylös, nostaan polviseisontaa ja tuodaan kädet rintakehälle namasteasentoon. Ja lähdetään tekemään kameliasanaa, eli tuodaan kädet alaselälle, avataan rintakehä ja työnnetään lantiota voimakkaasti eteen. Lähdetään ojentaa selkää, kulkistamaan selkää taakse, viedään päätä voimakkaasti taakse, avataan rintakehää, kurkkua,
Kädet voi olla siellä alaselällä tai voi laskea ne sinne kantapäille tai jalkapohjien päälle. Oikein tietoista hengitystä. Kuuntele omaa kehoa. Hae oma ääripää. Älä kuitenkaan mene yli siitä, ettei tule mitään vahingoittumisia. Hitaasti sisään hengittäen noustaan ylös. Haetaan suora selkä, rintakehä auki, lantiota eteen, vatsa sisään. Ja lähdetään tekemään uudelleen. Ja tuodaan päätä voimakkaasti taakse, koukistetaan selkää. Kädet voi tuoda sinne nilkkojen päälle. Katse taakse. Hartioissa, niskassa tilaa. Ja hitaasti sisään hengittäen tuodaan kädet sinne alaselälle ja noustaan ylös. Ja laskeudutaan vielä lapsen lepoasentoon. Pyöristetään selkä. Sisään hengittäen noustaan alaspäin katsovaan koiraan. Muutama hengitys siellä alaspäin katsovassa koirassa, syviä tietoisia hengityksiä. Sisään hengittäen nostetaan oikea jalka korkealle ylös suorana, koukista polvi ja ulos hengittäen tuo oikea polvi oikeaan kyynärpään. Sisään hengitys, jalka suoristuu taakse, ulos hengityksellä tuodaan polvi vasempaan kyynärpään. Sisään hengitys, jalka suoraksi taakse, ulos hengitys, tuodaan oikea jalka käsien välin keskelle. Sisään hengitys, jalka suorana taakse, ulos hengityksellä. Oikea polvi, oikea kyynärpää koskettaa. Hengitä sisään, jalka taakse. Hengitä ulos, polvi vasempaan kyynärpäähän. Sisään hengitys, jalka taakse. Hengitä ulos, tuo polvi edellä, polvi jalkojen väliin, kyyhky asanaan. Eli tehdään lantiota avaava venytys. Oikea jalka koukussa vartalon edessä ja vasen jalka takana, polvi lumpio matolla. Ja laskeudutaan, antaudutaan siihen kyyhkyasanaan. Kipua ei saa tuntua, kireyttä kyllä. Ja voi laskea päänkin sinne alas matolle. Ja hengittää rentoutta koko kehoa. Sisään hengittäen. Noustaan käsien avulla sieltä ylös, alaspäin katsovaan koiraan. Ja oikea jalka voi pysyä koukussa ja voi vähän pyörittää sitä jalkaa koukussa, vapauttaa lantiosta kireyksiä. Sisään hengittäen vasen jalka nousee, polvi menee koukkuun. Ulos hengitys, vasen polvi, vasen kyynärpää kohtaan. Sisään hengitys, jalka ojentuu taakse. Ulos hengityksellä vasen polvi, oikea kyynärpää. Sisään hengitys, jalka ojentuu taakse. Ulos hengityksellä polvi käsien väliin. Sisään hengitys, jalka taakse. Ulos hengityksellä polvi vasempaan kyynärpäähän. Sisään hengitys, taakse ojennus. Ulos hengityksellä polvi oikeaan kyynärpäähän. Sisään hengitys, ojennus taakse. Ja ulos hengityksellä vasen polvi käsien väliin laskeudutaan kyyhkyasanaan. Sisään hengityksellä tuodaan kädet korkealle ylös ja ulos hengityksellä voi vaipua sinne matolle alas. Otsan voi laittaa matolle. Rentoutetaan koko keho, hengitetään kireyksiin. Kipua ei saanut tuntua, muistakaa aina se. Muistakaa aina kunnioittaa ja rakastaa omaa kehoa ja tehdä sen mukaan nämä harjoitukset. Sisään hengittäen noustaan käsien avulla ylös, alaspäin katsovaan koiraan. Vasen jalka voi olla siellä koukussa ja voi vähän pyöritellä sitä lonkkaa, vapauttaa lantiota.
tuodaan molemmat jalat matolle. Hengitetään. Sisähengityksellä hyppy käsien väliin, selän ojennus. Uloshengityksellä syvä taivutus alas. Hengitä sisään, nouse ylös. Kädet kurkottelee korkealle. Uloshengityksellä kädet yhteen, namaste, rintakehälle. Tullaan maton etuosaan ja lähdetään tekemään tasapainoharjoitusta. Ai hyvä seisoma-asento, hyvä tuki vatsassa. Sisähengityksellä nostetaan oikea polvi. Otetaan polvesta oikealla kädellä kiinni. Tai sitten voi ottaa oikealla kädellä oikeasta isovarpaasta etusormella ja keskisormella kiinni ja suoristaa jalan eteen. Vatsa oikein tiukkana. Hyvä maadoitus seisovalla jalalla. Katse eteen yhteen kohtaan. Ja hengitetään. Pidetään. Sisähengityksellä avataan jalka sivulle. Ja uloshengityksellä voi tuoda katseen vastakkaiselle puolelle, eli vasemmalle. Pidetään tasapaino. Sisähengityksellä tuodaan jalka keskelle. Vapautetaan. Pidetään se suorana kuitenkin vartalon edessä muutaman hengityksen ajan. Jaksaa vielä. Ja uloshengityksellä koukistetaan. Jalka viedään se taakse, lentokoneasana, eli kädet tulee sivuille, niska on suora, jalka oikein suorana takana ja seisova jalka on suora. Katse alas, lattiaa. Ja uloshengityksellä palautetaan molemmat jalat matolle ja kädet alas. Ja toinen puoli, eli vasen polvi nousee. Vasemmalla kädellä otetaan joko polvesta kiinni. Tai iso varpaasta etusormella, keskisormella ja peukalollakin ja suoristetaan jalka. Katse eteen yhteen kohtaan. Muistat aina tukea hyvin sillä keskivartalolla ja hengittää. Sisähengityksellä avataan jalka sivulle. Ja uloshengityksellä voi lähteä kääntämään päätä vastakkaiseen suuntaan. Jos haluaa haastaa itseään, hartiat on alhaalla, vatsa tiukkana, hyvä maadoitus jalassa. Ei haittaa, jos vähän horjuu. Voi aina palata, jos kaatuu, voi aina palata harjoitukseen. Palataan takaisin keskelle ja voit vapauttaa jalan suorana eteen. Muutama hengitys siellä, jaksaa. Koukista polvi ja potkase jalka oikein hitaasti taakse lentokoneasana. Kädet sivuille, katse alaviistoon, vatsa tiukkana. Ja hengitys. Hitaasti ulos hengittäen palataan. Molemmat jalat takaisin matolle, kädet namastee rintakehälle. Sieltä maton etuosasta sisähengitys, kädet ylös. Uloshengitys, taivutus alas. Sisähengitys, selänojennus. Ja uloshengityksellä tuodaan oikea jalka taakse. Ja noustaan sieltä soturi 2. Suoristetaan molemmat jalat ja käännetään jalat kohti suoraan eteenpäin maton suuntaisesti. Oikein leveä haara-asento. Sisähengityksellä avataan rintakehä ja uloshengityksellä taivutus alas. Kädet voi tulla samaan linjaan varpaiden kanssa. Vatsa oikein aktiivinen. Katse jalkojen välistä. Tästä voi lähteä tekemään, jos haluaa päällä seisontaa, jos saa pään sinne matolle. Ja hengitetään syviä hengityksiä. Sisähengitys
ojennetaan selkä ja uloshengityksellä pidetään. Sisähengityksellä noustaan ylös, tuodaan kädet vyötärölle. Uloshengitys. Sisähengityksellä viedään kädet vartalon taakse. Kädet ristiin, avataan rintakehä voimakkaasti. Ja uloshengityksellä taivutus alas. Eli kädet pysyy ristissä, sormet ristissä ja ne irtoaa sieltä vartalosta. Katsejalkojen välistä, vatsa tiukkana. Syviä hengityksiä. Sisähengityksellä noustaan hitaasti ylös. Vapautetaan kädet, tuodaan vyötärölle. Ja uloshengityksellä maton etuosaan samastitihi, eli jäädään seisomaan sinne maton etuosaan. Sisähengitys, kädet ylös, kurkotetaan korkealle. Hengitä ulos ja taivuta alas. Hengitä sisään, katso eteen. Hengitä ulos, hyppy punnerusasentoon. Hengitä sisään, katse ylös. Hengitä ulos ja rullaa alaspäin katsovaan koiraan. Hengitä sisään ja hyppy käsien väliin. Ja sieltä selinmakuulle. Polvet koukussa. Valmistaudutaan matalaan siltaan. Eli polvet koukussa, kädet vartalon vieressä, kämmenet alaspäin. Ja sisähengityksellä nostetaan lantio voimakkaasti ylös. Kädet voi tuoda sormet ristissä vartalon taakse ja tuoda olkapäitä yhteen. Niska pysyy ja pää pysyy siellä matolla. Ja polvet ei lähde leviämään, vaan ne pysyy lantionlevyisessä asennossa. Ja uloshengityksellä palautetaan selkäranka ja lantio hitaasti matolle. Ja voi halutessaan jatkaa tuota matalaa siltaa tai lähteä tekemään korkeata siltaa. Eli tuodaan kädet sinne korvien viereen ja nostetaan ensin lantio ja viimeisenä pää. Eli korkea silta ja lasketaan siellä 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja hitaasti lasken ensin pään viimeisenä lantion alas. Ja korkeassa sillassa tärkeää, että vatsa on tiukka. Muutama välihengitys, voi vähän pyöritellä ranteita. Ja tehdään vielä toinen, tuodaan kädet korvien viereen. Tämä on se asana, joka energisoi sut loppupäivään. Sisähengityksellä nousee ensin lantio ja viimeisenä pää. Ja pidä huoli vatsa tiukkana, katse taakse. Ja lasketaan 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja sieltä oikein hitaasti, tietoisesti ensin pää, ylävartalo ja viimeisenä lantio. Ja taas pyöritellään vähän ranteita. Voi tuoda polvet siihen rintakehän päälle, ottaa reisien takaosasta kiinni ja nostaa itsensä istuma-asentoon. Kädet ylös, jalat on suorana vartalon edessä ja tehdään etutaivutus. Eli kädet tulee joko sinne säärien päälle, reisien päälle, tai sitten voi ottaa jalkat eristä kiinni ulkokautta. Ja antaa täällä etutaivutuksessa hengityksen syventää sitä venytystä. Antaa maan vetovoiman vetää sua puoleensa. Ei pakoteta mitään. Hengitetään ja kumarrutaan itsellemme. Ja sisään hengittäen noustaan sieltä ylös. Ja nyt voi joko laskeutua suoraan jo loppurentoutukseen savasanaan, tai sitten voi vielä tehdä päällä seisontaharjoituksen. Eli päällä seisontaharjoituksessa luodaan ensin se perusta, eli kyynärpäät matolle vastakkaisesta kyynärpäästä kiinni. Avataan kädet, kädet on ristissä. Luodaan se pesä sille päälle, viedään pää laki kohti
mattoa, kädet tulee sinne takaraivolle. Nostetaan peppuvarpaat, kantapäät ylös ja lähdetään nostaa jalkoja voimakkaasti ylös. Vatsa tiukkana, hartioissa, niskassa paljon tilaa ja paino tulee sinne kyynärpäihin melkein enemmän kuin päälaelle. Katse yhteen kohtaan, vatsa oikein tiukkana. Nyt voi käyttää seinää apuna, jos haluaa, tässä päällä seisonnassa. Ja voi myös painaa pausen ja harjoitella tätä päällä seisontaa niin kauan kuin itsestä tuntuu hyvältä ja haluaa leikkiä. Lähdetään laskemaan jalkoja hitaasti alas kompensoimalla lantiosta, eli lantiota tuodaan silloin taakse. Saadaan hallittu laskeutuminen. Ja tärkeää on jäädä sinne lapsen lepoasentoon hetkeksi, pää vielä matossa. Pyöristetään selkää, rentoutetaan koko kehoa. Niin ettei tule huono olo, jos nousee liian nopeasti sieltä päällä seisonnasta, voi tulla helposti huono olo. Ja annetaan sen veren tasaantua siellä päässä. Kaikki se uusi veri, jolla me huuhdeltiin meidän aivot. Hyvä. Sitten laskeudutaan sieltä loppurentoutukseen savasanaa selälleen makuulle. Jalat pikkusen harallaan, kädet irti vartalosta, kämmenpuoli ylöspäin. Silmät kevyesti suljettuna ja rentoutetaan koko keho. Kiitetään mahtavasta harjoituksesta. Kiitetään itseämme siitä, että me ollaan annettu aikaa itsellemme hengittää ja olla. Rentoutetaan hartiat, niska, käsivarret, kasvojen lihakset, kaikki lihakset. Täysin rentona lantiojalat, jalkaterät, polvet. Ja mieli on täysin rento. Hengitys on luonnollista omaa hengitystä. Sä oot tervetullut jäämään tähän loppurentoutukseen niin pitkäksi aikaa kuin susta itsestä tuntuu hyvältä. Mä kiitän, että olit mukana mun kanssa joogaamassa. Kiitos tosi paljon. Mulle saa laittaa ihan mitä tahansa palautetta, kommentteja, kysymyksiä, videoehdotuksia. Ja paina tykkää ja tilaa ja jaa, jos sä nautit tästä, tykkäsit tästä harjoituksesta. Ja me nähdään seuraavalla videolla, ei muuta kuin aivan ihanaa päivää sulle. Ja muista rakastaa itseäsi, syödä hyvin, juoda hyvin, levätä, nauttia elämästä ja liikkeestä. Ja ei muuta kuin namaste!